No niin, tervetuloa Nora Öistämö tänne Tampereen ammattikorkeakoululle haastatteluun. Ja sähän olet semmoisesta yhdistyksestä kuin Rakentamisen laatu RALA ry. Mistä siinä oikein on kyse pohjimmiltaan siinä sun työssä? Rakentamisen laatu RALA ry on puolueeton toimija, joka on perustettu ehkäisemään erityisesti harmaata taloutta rakennusalalla, ja myönnetään sitten RALA-sertifikaatteja ja RALA-pätevyyksiä rakennusalan toimijoille, eli katsotaan, että he toimivat mahdollisimman laadukkaasti ja yritetään edistää sitten laatua ylipäätään rakennusalalla. Ja mitä mä teen, niin mä toimin laatupäällikkönä siellä RALAssa ja sitten tällä hetkellä kirjoittelen samaan aikaan mun diplomityötä. Kuka tämmöisiä sitten tarvii? Siis eikö ne yritykset, rakennusalan yritykset, pysty itse nyt sitä omaa laatuaan hoitamaan? Miksi tarvitaan erillinen yhdistys tätä varten? No, rakennusalan yritykset todellakin itse hoitaa sitä laatuaan, ja ne on tämä RALA-sertifiointi, niin on esimerkiksi, että ulkopuolinen toimija sitten todentaa tämän yrityksen toimintajärjestelmän ja että heillä on niin kuin laatuasiat kunnossa, käydään työmaalla katsomassa, että työturvallisuus on kunnossa ja että asiat tehdään niin kuin on sovittu. Ja RALA-pätevyys taas on semmoinen teknistä osaamista ja katsotaan, että on tilinpäätöstiedot kunnossa ja on yrityksellä vastuuvakuutustodistus ja että se on luotettava kumppani. Ja eli silloin tämä on myös yritykselle helpottaa heidän tarjoamista, koska heillä ei ole sitten semmoista hirveätä paperisotaa tehdä ja toimittaa näitä kaikkia asioita, vaan että sitten nimenomaan yritys voi vaan toimittaa tarjolla pätevyystodistuksen ja sitten he voi sillä todistaa, että he ovat valmiita tähän urakkaan. Joo, sä puhuit RALA-pätevyydestä ja RALA-sertifioinnista. Onko ne sama asia? Ei, koska RALA-sertifioinnissa katsotaan nimenomaan sitä yrityksen laatujärjestelmää tai toimintajärjestelmää, ja sitten tässä pätevyydessä tämä on vähän niin kuin teknistä osaamista ja resursseja sekä sitten niin kuin sitä lainmukaisia vaatimuksia, eli ne on niin kuin kohdentuu eri asioihin sitten kuitenkin. Meillä on oikeastaan, mikä tässä tänään kiinnostaa, että sä olet tekniikan alalla ja sä olet nainen. Ja nyt kiinnostaa suuresti se, että missä, teikö sä jossain vaiheessa elämässä tietoisen päätöksen, että nyt mä lähden tonne tekniikan suuntaan? Tein. Mä uskon, että joo. Toisin kuin ehkä mun siskot, jotka on niinku aina tiennyt, että mitä ne haluaa tehdä. Toinen on nyt valmistu lääkäriksi ja toinen opiskelee eläinlääkäriksi. Niin mä en niinku oikeastaan koskaan tiennyt, mitä mä haluan tehdä. Mulla oli vähän silleen, että no, en tiedä, että voisi jotain ehkä kaupallista, ehkä jotain teknillistä, mutta ei mitään niinku selkeää kuvaa, että mitä mä olisin halunnut tehdä. Ja aika kova sukurasite tietysti on ehkä tälle tekniselle alalle, mutta sitten jotenkin mä oon kyllä ihan onnellinen, että mun vanhemmat ei missään vaiheessa antanut edes mun oikeastaan itse päättää, että onko se kyseessä pitkä matikka vai ei, että se on otettava, koska sitten se avaa niin kuin niin paljon enemmän mahdollisuuksia, että sit mä en, sillä, että mä en valitse pitkää matikkaa, niin myöskään sulje pois niitä, että mihin sitä ikinä haluaakaan. Ja sitten, no totta kai teenhän mä sen valinnan, että mä oon mennyt lukioon, enkä sitten ammattikouluun, että sekin tietysti, mutta se oli mulle jotenkin selvää aina, että lukio, koska mä en tiedä, niin se antaa mulle 3 vuotta lisää aikaa miettiä, että mitä mä haluan tehdä. Mä niin kuin ymmärrän tosta, että sun perheellä on ollut vaikutusta siihen, varsinkin tämän pitkän matikan puolesta, että sulla ei välttämättä itsellesi olisi ollut sitä tahtoa tai ymmärrystä. Onko näin? Musta toisaalta matikka on aina ollut niin kuin silleen helppoa, ja mä oon tykännyt siitä, että se on oikeasti vaan sitä loogista päättelykykyä. Siinä ei tarvii niin kuin ulkoa päätetä yhtään mitään. Niin toisaalta mä oon niin kuin tykännyt matikasta, ja sitten jotenkin musta tuntuu, että meidän äitiolla on ehkä ollut sellainen, että hän ei itse lukee tai käynyt pitkää matikkaa, muistaakseni. Ja jotenkin se oli, niin kuin meidän äiti oli tosi paljon sitä mieltä, että kaikki tytöt lukee niin kuin pitkän matikan. Ja sitten taas niin kuin isä on teknisellä alalla ollut aina, niin sitten jotenkin se oli semmoinen
ehkä vähän sellainen isin tyttönä ollut, niin sitten piti mennä samoja jälkiä. Elikkä sä sait niinku kannustusta tälle, sanotaanko tekniikan alalle, sekä äidiltä että isältä. Joo. No mut kuitenkin se on ollut siinä vaiheessa, mutta kyllä sitä sitten on sekin vaihe koittanut, että sä oot itse tehnyt tietoisesti päätöksiä, eikä enää vanhemmat ole tehnyt niitä sun puolesta. Minkälaisia solmukohtia sulla on ollut niin kuin tässä urassa, jolloin sä selkeästi oot niin kuin itse tehnyt jo valintoja, jotka on pitänyt sut tekniikan alalla? No, tämä mun tarinahan on tällainen, että mä oon kokeillut ja tässä on tapahtunut kaiken näköistä lukion jälkeen. Mä ensimmäisen kerran, siis mä en ollut lukiossa mikään niin kuin hikkejä, mä en oikeasti ollut kauhean hyvä niin kuin missään. Et mä suoritin perusvarmasti ja kyllä vanhemmat on nauraskellutkin, että onneksi nuoro kirjoitti ylioppilaksi, että onneksi ne meni läpi. Mä oon ollut vähän silleen laiska, koska en mä myöskään tiennyt tosiaan, mitä mä haluan tehdä. No, sit mä hain opiskelemaan ja mä hain Aaltoon ja hain TTYlle ja sitten mä hain Aaltoon ensimmäisenä sähkölle ja sitten mä hain tuotantotaloudelle sit sähkölle ja sitten mä hain vielä TTYlle tietotekniikkaa, koska mä ajattelin, että koodaaminen, sehän voisi olla ihan hauska juttu. No, mä olin vuoden Tampereella ja koodaaminen ei ollut mun juttu. Se olisi varmaan tosi hienoa osata sitä ja jotain tietysti jäi päähän, mutta mä koin, että se ei ole yhtään mun juttu. Ja sen vuoden jälkeen niin sitten kävin uusimmassa ylppäreitä ja vähän nostamassa arvosanoja ja hain sitten ja päädyin Aaltoon sähkölle. Ja mä jotenkin ajattelin sen lukiosähkökurssin jälkeen, että tää on ihan sairaan kiva juttu, mutta todellisuudessa se oli tosi matemaattista ja sekään ei sitten tuntunut ihan omalta. Ja sitten mä Aallossa pystyy kuitenkin käymään niinku kaikkien eri linjojen kursseja. Niin päädyin sitten semmoiseen kuin rakennetun ympäristön kursseja lukemaan ja totesin, että hetkinen, että tämähän ei ole ihan niin matemaattista, että tässä on yhdistetty niinku kauppatieteiden asioita ja sitten taas teknisen alan asioita. Ja se tuntuikin sit siltä, että tämä on ehkä se, mihin mä haluan. Ja sitten hain kolmannen kerran ja nyt ihan pian valmistun sitten tältä linjalta. Että se tuntuu omalta, että on ihan hirveästi teknisen alan sisälläkin ja ihan vaan pelkästään Aallon tai TTYn sisällä niin on ihan hirveästi erilaisia. Että kaikki ei ole mitenkään niin kuin pelkkää fysiikkaa tai pelkkää matikkaa. Joo, susta tulee se diplomi-insinööri, eikö kyllä. Niin? Joo. No, toivottavasti pian. Hieno juttu. No selvä, tämä sun koulutusura tuli selväksi, mutta sitten kuitenkin tämä sun työhön hakeutuminen. Ja eihän tuosta vielä välttämättä seuraa sitä, että sä hakeudut niinku rakennusalan hommiin, koska sullahan olisi tuossa vielä tekniikan alasta aikamoinen kirjo mahdollisuuksia. Miten sä tänne päädyit, tänne Ralaan, rakennusalan hommiin? Siis mun koulutushan ei ole suoraan rakennusalalle. Mustahan mä nyt maisteriohjelmassa niin opiskelen kiinteistötaloutta. Että läheltä liippaa, mutta ei täysin rakennusalaa. Ja päädyin itse asiassa, tein silloin kun sähköllä olin, niin tuntitöitä, aulapalvelua ja asiakaspalvelutöitä. Ja sitten siinä aulassa näin esimieheni. Tämä firma oli siinä talossa ja jäätiin juttelemaan ja kävi ilmi, että opiskelen teknillisellä alalla ja muuta. Ja sitten ei mennyt kauhean kauan, niin tuli sähköposti, että mitä jos tulisit haastatteluun, että kiinnostaisiko työtä. Tämä on ihan niinku sattuman kauppaa, että päädyin tälle alalle, mutta tyytyväisenä olen nyt. Mä oon 5,5 vuotta ollut tuolla töissä. No, erinomainen uratarina sulla. Joo. Hei, tähän väliin voisi tehdä tämmöisen kevennyksen, aina kun tehdään kevennyksiä. Onko sulla jotain tarinoita niin kun tästä, kun sä ajattelet, niin kun, ajattelet ihan suorastaan lapsesta ja siinä, missä sä oot nyt? Ja niin joku semmoinen, niihin usein liittyy joku kommellus tai joku onnenpotku tai semmoinen, mutta onko sulla sellaisia pikkutarinoita, mitkä niin kun liittyy oleellisesti tähän, että sä olet nyt tässä mun haastateltavana? No, varmaan siis tähän töihin päätyminen. Mulla on vähän hassu nimi, varsinkin sukunimi. Ja sitten tosiaan se, kun kävi ilmi tällä mun esimiehelleni.
Ja hänkin on Tampereen seudulta, niin kuin mun koko sukuni. Niin sitten kävi ilmi, että mun mummuni on ollut mun tämän esimieheni opettajana. Ja sitten nimi oli tuttu, niin se oli semmoinen, että kyllä varmaan sitten mummullakin on osa ja arpa tähän, että ollaan päädytty tälle alalle ja tähän hommaan. Joo, onko sun mummus elossa vielä? On. Kyllä. Siellä ne on, viettelee kesäpäiviä maalla, koronapaussa. Joo, joo. No nyt jos ajatellaan sitten semmosia tyttöjä, jotka on tällä hetkellä niin kuin sanotaan 8-9 luokka, ehkä 7kin, niin onko sulla jotain semmoista viestiä heille? Jos ette tiedä mitä haluatte, ottakaa kaikki pitkä matikka. Sitten pystyy valitsemaan ihan mitä vaan haluaa, jos lukioon menee. Pitääkö se pitkä matikka sit suorittaa hirmu hyvin? Ei. En suorittanut minäkään. Ei tarvitse. Siis oikeasti pelkästään se, että sä oot lukenut sen pitkän matikan ja kirjoittanut sen. Ihan sama mikä se arvosana on, niin se antaa valmiudet jo niin kuin hyvin paljon enemmän kuin sitten se, että se on ikävä jälkikäteen lähteä preppaamaan, jos on se lyhyen lukenut, niin se voi olla niin kuin tosi työlästä, että mieluummin tekee sen työn pikkuhiljaa sen lukioaikana, kuin sitten se, että lukion jälkeen käyttää vaikka vuoden siihen, että opiskelee sen kaiken koko pitkän matikan asian. Ja teknillisille aloille moneen on kuitenkin pääsääntöisesti se pääsykoealue on se matikka, tai nimenomaan se lukion oppimäärä, että siihen ei tarvitse lukea, niin kuin esimerkiksi kauppikseen on ihan erilliset kirjat, tai valtiotieteelliseen tai muuhun, että se on niin kuin täysin samaa asiaa kuitenkin, että ei tarvitse niin kuin tehdä myöskään tuplatyötä. Tälleen peruslaiskana ihmisenä, niin se on myös hyvä juttu. No entäs sitten, jos ajatellaan semmoisia naisia, jotka jostain syystä niin kuin nyt etsii uutta uraa, että niillä on joku käännekohta nyt, niin onko sulla heille jotain vinkkiä? Sen pitkän matikan voi lukea myös myöhemmin, tai hakea jotain muita kautta, että avoimen kautta voi päästä opiskelemaan. Se on niin kuin kuitenkin, mä sanon, että siellä koulussa on hyvin erityylisiä ihmisiä, ei ole pelkästään vaan lukiosta tulleita. Mä oon myös siellä ollut pitkään. Mä oon viihtynyt hirveän hyvin, sen takia en ole varmaan ollut kiire valmistuakaan. Ja et siellä on niinku kaiken näköistä sakkia, että ei tarvii niinku ajatella, että ei voisi lähteä opiskelemaan uudestaan esimerkiksi sen takia, että siellä olisi vain niinku niitä lukioista suoraan tulleita, että se ei ole niinku todellakaan se, että on rikasta porukkaa niin kuin erilaista, että se on ihan rikkaus ja kannattaa kyllä tosiaan niin kuin harkita, jos yhtään kiinnostaa. Ja kyllä mä sanon, että on, niin kuin, on, kyllä mä tykkään siitä, että on niin kuin suhteellisen miesvaltainen ala jotenkin. Asiat sanotaan suht suoraan, ei tarvii kierrellä ja kaarella ja jotenkin lukio verrattunakin. Kuppikunnat häviää kyllä sitä aika paljon, että se on ihan kiva juttu. Joo, kyllä kyllä. Kuitenkin sä niin kuin selvästi suosittelet niin kuin koulutusta tässä niin kuin sekä tytöille että tämmöisille naisille, että pieni lisäkoulutus. Heillä, esimerkiksi naisillahan saattaa olla jo jonkinlainen koulutus, mutta et tosiaan näitä väyliä. Oot puhunut tosiaan tuosta yliopistoreitistä, mutta mitä luulet, voisiko ammattikorkeakoulu taikka peräti niin kuin siis niin kuin ammattiopistotaso, siellähän on nämä aikuiskoulutuksen koulutusohjelmat, niin voisiko se olla vaihtoehto? Ihan varmasti voisi. Ja mä itse puhun tietysti paljon yliopistosta, koska itse olen yliopistot käynyt, ettei silleen niin kuin, että ammattikorkeassahan on totta kai ihan vastaava niin kuin koulutus, että sitäkin kautta totta kai voi päästä. Ja tosiaan niin kuin ammattikoulusta niin en sille ihan hirveästi tunne sitä, mutta totta kai ylipäätään se, että on niin kuin jonkinnäköinen käsitys ja työssähän oppii. Että kyse ei ole siitä, että vaikka mä en ole niin kuin rakennusalaa varsinaisesti opiskellut, niin työssähän mä oon oppinut paljon sitten niin kuin raksa-alasta. Että jotenkin se, että mut sen verran kannattaa just opiskella, että on niin kuin sellainen pieni haisu, että mihin on suuntautumassa. Kyllä, sulla on tämä kiinteistötalous siellä myös sitten taustalla. Jos puhutaan vielä semmoisesta asiasta, kun työelämässä tapahtuva segregaatio nimenomaan miesten ja naisten
tehtävien palkkojen välillä. Puhutaan vaikka ensin siitä palkasta. Onko sulla mitään käsitystä siitä, että saako niinku teknologian aloilla miehet ja naiset saman palkan samasta työstä? Juuri luin uutisen, että rakennusalalla johtotehtävissä naiset, varsinkin naisdiplomi-insinöörit, saa pienempää palkkaa kuin miesdiplomi-insinöörit. Ja ihan, kyllä mä jotenkin uskon, että sitä eroa varmasti on, mutta sitten se on myös mun mielestä asia, että naisten pitää osaa myös vaatia sitä. Mm-hmm. Että kun sä oot sillä alalla ja sä oot ihan yhtä pätevä kuin se mies, niin sit täytyy myös niin kuin olla, seistä niiden omien taitojensa takana ja vaatia sit sitä samaa liksaa kuin mitä ne mieskollegat saa. Mm-hmm. Et mä jotenkin myös uskon siihen, että miehet on ehkä jopa liian itsevarmoja ja senkin takia saavat sitten isompaa palkkaa. Et heillä on vaan pokkaa kysyä sitä, että naiset pitää vaan niin kuin ottaa omansa. Joo, eli tämä on ihan tuore tilasto, että nyt ollaan niin kuin kesäkuussa 2020 ja oliko tämä missä lehdessä tämä oli? Mä en ole ihan nyt varma, mutta olisiko ollut Tekniikka ja talous vai? Just. Ehkä. Joo, tässä ollaan vielä tälläkin hetkellä. Ja siinähän on ilmeisesti kyse siitä, että samasta työstä eri palkka. Joo, täytyy tutkia tuo tilasto. No entäs nämä työtehtävät? Niin onko sulla käsitystä tai onko tihkunut tietoa siitä, että teknologian alalla tai tässä sun kiinteistötalouden alalla tai mikä sulle näkyy, niin työtehtävissä olisi jotain nokkimisjärjestystä, joka perustuu sukupuoleen? Tietysti varmaan voi olla, mutta sitten mä jotenkin mun omassa työssä, niin meillähän on esimies on nainen. Mm-hmm. Meillä on myös, onkohan meillä yksi nainen enemmän kuin miehiä meillä toimistolla, että meillä on niin kuin naisvoittoinen toimisto, jonka lisäksi sitten, jos miettii kiinteistötalouden niin kuin opintoja, niin toisin kuin muilla aloilla, esimerkiksi sähköllä, kun mä aloitin silloin vuonna 2012, meitä aloitti 140 ja meitä oli 6 tyttöä. Niin onhan se pieni määrä, totta kai. Niin on, kyllä mä voin kuvitella, että sitten niin kuin naiset työelämäänkin päästyään, niin ehkä sit voi olla, että niitä on myös vähemmän, että sekin tekee Mutta sitten kiinteistöalalla niin meitä itse asiassa aloittaa aika, se on suunnilleen 50-50 se määrä, että naisia aloittaa käytännössä yhtä paljon kuin miehiä. Sillä alalla ehkä on vähän vähemmän sitten sitä. Joo, kyllä. Kiitoksia, Noora. Kiitoksia.